Mistä nyt näette muut? Okei, heippa. Tämä minä olen vaihdossa mäyräkoiriin tai fretteihin. Se pitäisi löytyä Lohjalta, joku haluaa vaihtaa minun kanssani. Tällainen. Voin tietenkin pestä, tai pesen tämän tietenkin, kun annan tämän teille. Tällaisin mäyräkoirin korva menee tästä näin tonne noin. Eli tosta korva tonne. Noin, näitähän hyvin mä näytän tästä. Sokeet ei tietenkään saisi katsoa, koska mä inhoon sokeita. Ne on niin vauvamaisia kakaroita. Mutta vauvamaisia? Jeli. Ei noin pitänyt sanoa. No, okei. Mä oon vaihdossa. Mä en mäyräkoiriin tai fretteihin. Ja minkälaisiin fretteihin tein mäyräkoiriin, kunhan niissä jo kauhean paljon jälkiä. Okei, moikka!